Oras-osakeyhtiö perustettiin vuonna 1945. Alku oli vaatimaton kellariverstas. Vähitellen löytyivät kuitenkin oikeat tuotteet ja tehtaan kasvu alkoi. Vuonna 1945 perustettu Oras Oy on yksi Rauman suurimmista työnantajista. Isometsän hanatehtaalla työskentelee noin 570 henkeä ja Kaivopuiston venttiilitehtaalla noin 170, eli yhteensä noin 740 henkeä. Lisäksi Oraksella on tehtaat Norjassa ja Länsi-Saksassa, joiden yhteenlaskettu työntekijämäärä on noin 170. Kaiken kaikkiaan Oras-yhtiöt Suomessa ja ulkomailla työllistävät noin 940 henkilöä. Oras valmistaa konsernitasolla 2 miljoonaa hanaa vuodessa. 1,3 miljoonaa Suomessa, josta menee vientiin puolet ja loput Saksan ja Norjan tehtailla. Oras-yhtiöiden päätuoteryhmät ovat hanat ja venttiilit. Valtahana on vipuhana, jota on valmistettu Raumalla jo vuodesta 1975 lähtien. Tänä vuonna tuotiin markkinoille uusi vipuhanasarja Vienda, jonka pehmeä linjakas muoto on suunniteltu miellyttämään sekä eurooppalaisia että pohjoismaisia kuluttajia. Lisäksi valmistusohjelmaan kuuluvat automaattihanat ja erilaiset suihkuvarusteet. Oraksen Kaivopuistossa sijaitsevalla venttiilitehtaalla valmistetaan termostaattisia patteriventtiilejä ja erilaisia säätö- ja sulkuventtiilejä lämmitys- ja käyttövesiverkostoihin. Oras-konsernin liikevaihto oli vuonna 1989 410 miljoonaa markkaa. Kuluvan vuoden liikevaihdoksi tulee noin 450 miljoonaa markkaa. Alallaan Oras on Pohjoismaiden suurin ja neljänneksi suurin koko Euroopassa. Oraksen markkinaosuus Keski-Euroopassa on tällä hetkellä noin 5%. Tavoitteena on saavuttaa noin 10% markkinaosuus Saksassa, Ranskassa ja Belgiassa. Tavoitteen saavuttamiseksi Keski-Euroopan toiminnoissa siirrytään markkinointipainotteiseen strategiaan ja Oraksen kaikkien Keski-Euroopan yhtiöiden nimi muutetaan Orakseksi. Kuluvan vuoden tärkein investointikohde Oras-konsernissa oli uuden tehtaan rakentaminen Saksan Iserlohniin. Tämä 30 miljoonaa markkaa maksanut investointi nostaa Saksan tehtaan tuotantoa 50%. Saksan tehtaan rooli on olla paitsi kaksiotehanojen ja määrättyjen erikoisvipuhanamallien valmistaja, myös muissa konsernin tehtaissa valmistettujen tuotteiden jakelupiste Keski-Euroopassa. Oraksen Isometsän tehdas Raumalla säilyy tuotekehitystyön keskuksena ja konsernin päätavaran toimittajana. Sen päätuotteet ovat erilaiset keittiö- ja kylpyhuonehanat. Oraksen kehittämä uusin tuote on maailmanmarkkinoilta vielä puuttuva elektroninen hana.